Laulaja Susanna Stark on levytänyt suomeksi Dolly Partonin klassikohitin Jolene, ja näissä merkeissä hän on meillä nyt haastattelussa. Moi Susanna! No tervehdys vaan, Pena, ja tervehdys kaikki kuuntelijat. No oliko tämä laulu sulle jo ennestään tuttu? No on todellakin, että kyllähän tämä Dolly Partonin Jolene on semmoinen klassikko, jota on monesti kuunnellut. Kyllä niin englanninkielisenä versiona kuin sitten Vicky Rostinkin versiona. No millainen on sun suhde noin ylipäätään countrymusiikkiin? No kyllä mä itse asiassa dikkaan tota countrymusiikkiakin, että kyllä mä kuuntelen sitä jonkin verran. En nyt sanoisi, että pelkästään, mutta että kyllä on semmoinen ihan hyvä suhde countryin. Ja eikö sitä sanota, että suomalaiset rakastavat countrymusiikkia, mutta eivät välttämättä tiedä rakastavansa sitä? No näinhän se on, ja onhan tuossa niin kuin countrymusiikki tämmöisiä mausteita myöskin tämmöisessä niin kuin ruotsinkielisessä dansband-musiikissa, jota varsinkin täällä Pohjanmaalla niin kuin kovasti kuulee. Niin, sä olet Vaasasta, joka on selkeästi kaksikielinen paikkakunta, jossa puhutaan myös ruotsia. Tuli mieleen, että country on varsin suosittua Ruotsissa ja ilmeisesti myös suositumpaa ja soitetumpaa sillä suomen ruotsalaisten keskuudessa. No näin, kyllä mä oon näin ymmärtänyt ja selkeästi siitä kuulee vaikutteita. Puhutaan sitten sun musiikkiurasta, niin sulla näyttää olevan kova kilpailu vietti. Kaiken näköisiä voittoja on tullut kisoista vuosien mittaan. Muun muassa karaokeen SM, tangolaulukisan semifinalisti, loistava laulajakisa, kaikkea tämmöistä. No kyllä on tullut näitä laulukilpailua harrastettua niin sanotusti, ja varsinkin nyt korona-aikana, kun ei oikein enää päässyt mihinkään esiintymäänkään, niin kun sitten oli näitä laulukilpailuja, niin sitten on ottanut niihin osaa, että se on ollut mahdollisuus kuitenkin päästä laulamaan ja päästä sitten vähän esille. Ja samalla siinä on, minusta se on kiva tapa päästä niin kuin testaamaan sitä omaa osaamista ja sitten, että miten se menee läpi, ainakin noin niin kuin tuomareille. Ja varmaankin kirsikkana kakun päällä voidaan mainita tämä melko tuore huippuartistikisa, mikä on myös poikinut tämän levyn siitä sulle. Joo, se olikin ihan tosi mukava kokemus tämä kilpailu, ja sitten vaikka ihan korkeinta sijoitusta ei siinä kisassa tullutkaan, mutta kun arki koitti, niin Erkki Puumalainen otti minuun yhteyttä ja tarjosivat tätä mahdollisuutta päästä tekemään singlejä heidän kanssaan ja ehdottivat tätä Jolene-kappaletta, johonka sitten heti tartuin ja oikein tyytyväinen olen tähän yhteistyöhön heidän kanssaan. Niin kuin kovasti kiitoksia vaan Poptorille ja Erkki Puumalaiselle ja tietenkin tuottajalle Petri Kokolle, että lopputulos oli kyllä mieleinen. Sä keikkailet suorastaan legendaarisen Ilpo Karisen Salonki-yhtyeen kanssa. Eikö tämä bändi ole niin alun perin vuosikymmeniä sitten perustettu? No Ilpo Karisen tanssiorkesteri on semmoinen, joka on tässä Pohjanmaalla keikkailu 45 vuotta. Ja ihan niin kuin tanssiorkesterina näillä tanssipaikoilla, että se jäi jo eläkkeelle tuossa 2009 vuonna ja sitten tuossa 2016 sitten heräteltiin henkiin tämmöinen Susanna et Ilpo Karisen Salonki-yhtye, jossa sitten oli näitä itse Ilpo Karinen ja sitten isäni Kari Laaksoharju ja sitten muitakin tämän yhtyeen jäseniä, ja sitten semmoisella niin kuin konserttipohjalla tai tämmöisillä hyventekeväisyys esiintymisillä lähinnä ollaan sitten esiinnyt, mutta vähän viime vuosina harvemmin enää. No millainen teidän ohjelmisto on ollut tuolla puolella? No meillä on ollut ihan tämmöistä perinteistä tanssimusiikkia ja vanhaa iskelmää, tyyli Laila Kinnusta esimerkiksi, ja on sitten yritetty hakea semmoisia mieleenpainuvia kappaleita tuolta vuosikymmenten takaa, ja tosiaan mä oon ollut laulajana siinä, ja sitten on myöskin ollut semmoisia vanhoja iskelmiä, joissa myöskin viulu on sitten ollut, saattanut olla, jotain viulustemmoja on sitten soitellut. Niin, sä soitat viulua, onko viulu ollut sulla mukana pienestä pitäen? Joo, viulua. Mä oon aloittanut ihan 7-vuotiaana soittamaan, että isä osti viulua ja sitten tuonne Vaasan kuulaopistoon vietiin viulutunneille fiilaamaan sitten, ja siitä se sitten lähti. Eikä tässäkään vielä kaikki, sulla on myös päivätyö musiikkitöiden lisäksi. Joo, mä toimin hammaslääkärinä, erikoishammaslääkärinä täällä niin kuin Pohjanmaan hyvinvointialueella, että sitten semmonen on tämä mun päivätyö ja tämmöinen arkiminen. Eli osallistut hammaspeikon vastaiseen taisteluun? No itse asiassa en hammaspeikon, vaan tämmöisten kiinnityskudossairauksien vastaiseen taisteluun, että tämä on tämä ien homma on sen mun spesialiteetti.
teet työtä, jolla on tarkoitus myös sillä puolella. Kyllä. Okei, näin lopuksi kiitetään hienosta Jolene-laulusta ja toivotetaan menestystä sun kaikissa toimissa. Susanna Stark, kiitoksia. Kiitos paljon ja hyvää päivänjatkoa teille kaikille kuuntelijoille.